Sopiva laulu Akselin ja Elinan häävalssi sen vuoksi, että tänä vuonna on karkausvuosi. Eli helmikuun 29. päivä on karkauspäivä. Ja mitä se tarkoittaa? Sä sen kerroit mulle. Mitä se tarkoittaa? Se kerro sinä sulle. Ei, kun sä kerroit sen mulle. Mä en sitä edes tiennyt. Niin, että silloin kuka se sitten kosi. Kosi joku. Kuka saa kosia? No, nainen saa kosia miestä. Kyllä. Miestä. Ja jos ei sitten tule sitä, mikä se nyt onkaan, hamekangas. Tai niin, eli kangas. Jos mies ei halua, jos mies kieltäytyy, niin sitten sen pitää ostaa naiselle hamekangas. No niin. Se tuli paljon sujuvampi, kun sinä sanot sen. Joo, mutta sä tämän mulle kerroit. Sä tiesit tämmöisen perinteen, niin, tämä oli mulle uusi. No niin, selvä. Olisi mielenkiintoista tietää, että kuinka moni nainen aikoo kosia ja kuinka moni sai kyllä-sanan ja kuinka moni sai hamekankaan. Käykö nykyään myös hame, että voi saada valmiin hameen, kun kaikki ei osaa ommella? Näin on, joo. Ehkä se olisi parempi, että mies ostaa naiselle hameen. Mm. Mieluiten sellaisen oikein kauniin ja kalliin, koska mun mielestä naiset, jotka on niin oma-aloitteisia, että ne uskaltaa kosia, niin ne on ansainnut. No niin, hienon suomalaisen pienyrityksen eettisesti ja vastuullisesti tuotetun hameen. Se on mun mielipide. No siitä tuli puhe nyt ihan sitten. Joo. Että naiset, herätkää. Kyllä. Tänään saa kosia. Kukot, herätkää. Että menette karkuun, että ei naiset. Ei kai nyt sentään. Kyllä mun mielestä mieluummin niiden pitäisi sanoa, että kyllä menen kanssasi naisiin. No niin, hyvä. Minä meinasin ruveta viisastelemaan. Mitä sä viisastelet? No mitä sitten? No tuo nyt oli vähän niin kuin viisastelemista, mitä nyt sanoo. Ai, että ukot, menkää niin, karkuun. Niin. Höpö. Sinähän tykkäät häistä. En minä omillakaan. Yhden kerran elämässä on ja se riitti niin, minulle. Niin, itse menun naimisiin, niin, mutta aina sä hirveästi haluaisit, että minä menisin naimisiin. No sitä sitä minä toivon, että minä saisin laulaa jonkun laulun sitten. Joo, mutta kyllä sehän on hieno asia vain. No niin, koitas nyt yrittää sitten vokotella sitä
sinun poikaystävää, että kuule, eiköhän meillä tehdä nyt, että ruvetaan yhtä leipää syömään. Mä pelkään pahaa, että mä saan sen hamekankaan. Että ei ole vielä mitään kiirettä. Juuri näin.